kolme. Jahas. Terve rakentaja, missä työkalut? No, kai täällä jotain. Miten sä, Jari, tiivistäisit talon rakentamisen ja rakennuttamisen tärkeimmät vaiheet? No. Tässä on Mika. Mika on siis tuolta perustavalta ja ilmeisesti hän on täällä hommissa, koska hänellä on meidän talon pohjapiirros tässä. Mitä perustukset maksaa? Noin, hyvä. Ja ylös. Ui, tuli hieno.